Seurataan Tehpareen. Joo, ei tää... Aletaan mitä mä viimeksi näin kun tää veti, niin ei tää mikään lyytö oo. Gidi, tiedätkö sen mikä Doodle-klaani, mikä oli aikana? Joo, tiedän. Tämä oli sen liideri. Oot sä se äijä? Ei, kun sit tää pare. Mä luulen, että sä olit. Mä sollussin, oli niin paska klaani, ettei kehännyt edes pelata niitä. No niin, toi pari on just se, kun mä kuvasin yhden ton kilkän, mut sit mä jaksin lähettää sitä siltä. Tois ihan helvetti vielä tumaa, että mä kyllä taisin. Se veti yhden 360 haatettiin, se on ollut senkin, mut sitäkään mä sain sen vähän. Ootko näin se... Ootko käynyt sen channelilla kattoo se joku, mikä on ihan paskalaatu, jossa on High Crash, joku M4 tai Interventti, joku killettäni. Kato nyt net ihan oikein, tokihan tuossa kato näette kilkänei. Joo. Ja sit varsinkin toi X... Eikö onko se X-Furious targetti? Oho. Ja Artitmielen musiikko aina kun taas ylittää jotain.